Tällä kertaa olen saanut etänä haastateltavakseni varsin sinnikkään pyöräilijät. Hänet on nähty monissa ultramatkojen pyöräkisoissa. Hän on osallistunut Pohjois-Amerikkaan läpi pyöräilyyn RAM 2019 ainoana suomalaisena soolopyöräilijänä. No, silloin vuonna 2019 niskavaivan takia hän joutuu kuitenkin keskeyttämään kisaa. Tällä hetkellä hänen tuottama dokumentti tästä RAM-kisasta pyörii Alfa TV-kanavalla. Tämä 60-vuotias mies ei kuitenkaan anna periksi, vaan suuntaa tavoitteensa edelleen ensi vuoden kisaan kohti suurta unelmaansa. Kari Rouvinen, mitä sinulle tänä päivänä kuuluu? No, kiitos, hyvää kuuluu tällä hetkellä. Ja tuossa kun vähän kyselit, niin mitä nyt kuuluu, niin mä pikkasen palaisin ehkä tuonne taaksepäin, mitä tapahtui vuoden 2019 kisassa ja mitä sen jälkeen. Niin itse asiassa mä menin sinne niskavaivojen yläselän takia, menin tuolla prätissä sairaalaan. No, siellä otettiin kaiken maailman testejä, kuvattiin, viimeisen päälle hyvin tehtiin juttuja, ne totesivat, että mulla on sydäninfarkti päällä. Et se oli se oikeastaan se DNF:n syy, miksi tiimi ja minä sitten ja lääkäri suositteli, että nyt pistetään peli poikki. Sen tietämyksen mukaan sitten tehtiin tämä stoppi. No, Suomessa sitten kävin kardiologilla ja kardiologi tutkija sanoi, että Kari, kuule, sulla on vahva kestävyys urheilijoiden sydän ja läpätkää ei vuoda. Ja tämmöinen termi jäi mieleen. En mä oikeastaan muuta muista siitä, mutta sitten hän kirjoitti myös mulle paperin, että jos menen joskus triatlon kisoihin, niin saan osallistua sen paperin välityksellä. Ja minkä takia epäiltiin tätä sydäninfarktia, niin kuulemma tämän suomalaisen kardiologin mukaan kaikilta kisailta otettu näytteet, sydänensimoarvit, ne olisi ollut sen oloisia, että ne näyttää, että on infarkti päällä. Mutta se ei ihan pidä paikkansa. Mä sitten tutkin tätä asiaa kanssa, niin muun muassa Suomessa tehty, oliko se nyt sitten Turun yliopisto tai vastaava instanssi tehnyt tutkimus, 400 perusmaratonaria otettu kokeisiin kisamaratonin jälkeen, ja todella iso prosentti niin näytti, että olisi niin kuin sydänkohtaus päällä. Mutta ne ensimmäarvot vaan menee heittelemään ja pistää sillä tavalla. Mutta tämä vähän tästä taustasta, että minkä takia silloin kävi niin kuin kävi. Joo, mä tehtiin aina päätös sen parhaan tietämyksen mukaan. No, sen jälkeen syksyllä käytiin vähän tuolla miesmäisissä operaatioissa ja pääsin treenaamaan sitten niin viime vuoden alusta, eli 2020 se taitaa olla. Ja aloitettiin treenaamiset ja salilla käytiin, spinning puolelle mentiin. No, sitten tuli korona, salit kiinni. No, sehän sotki vähän juttuja, niin rupesin oikeastaan sitten sohvalla ihmettelemään tilannetta ja pääsin vasta toukokuussa oikeastaan ulos pyöräilemään. Ja siitä sitten pikkuhiljaa päätös kypsi, että okei, laitetaan sitten vähän mahaa, ruvetaan hävittää tuolta, massakausi ohi ja sitten ruvetaan niin ulkona painaa. Ja sillä tiellä nyt oikeastaan ollaan, ja totaalinen harjoittelu alkoi tämän vuoden alusta. Ja mä tarkoitan totaalisella harjoittelulla todella kovaa treeniä. Tullaan varmaan tässä haastattelussa pääsee siihenkin vähän käsiksi. Joo, tosiaan sä oot paljonkin harjoitellut, silloin raamia varten harjoittelit paljon Espanjassa. No, tässä kun meidän porukka, varmaan osa mun kavereista ja muistakin, on Majorkalla pyöräillyt, niin oletko sä Majorkalla päin pyöräillyt? Ja miten näet Espanjassa harjoitteluun yleensä? No, Majorkalla en ole pyöräillyt ikinä. Majorkalla kyllä on käynyt muistaakseni parinkin otteeseen. Upea paikka. Silloin vielä kun kävin, niin ymmärtänyt pyöräilystä yhtään mitään. Espanjassa mä oon pääasiassa ollut Torre Viehan suunnalla. Ja sitten tällä alueella, no tästä on nyt sitten, mitä mä nyt ajellut, 2-400 kilometriä eri suuntiin on se oikeastaan se haarukka, missä mennään. Olen katsonut Majorkaa kyllä, ja viimeksi kun olin Espanjassa 2000, mitä se nyt oli sitten, treenasin 19-18, mä katsoin, että okei, tuosta kun ajas vähän Valenciaan, siitä hyppäisi lauttaan, kävisi pyörähtää sitten Majorkan ympäri. Siinä menisi varmaan se vajaa vuorokausi, en tiedä yhtään, en katsonut matkoja, mutta varmaan siellä mäkiä on ja kaikkea, niin
12-20 tuntia kai sen heittää ympäri. Ja sitten palasi lautalla takaisin jonnekin Valenssiin, sitten Kampeen ja takaisin Torreviinhan, saisi semmoisen parin kolmen päivän treenin siihen ja uutta juttua. Niin Majorka kiinnostaa, ehdottomasti en ole ikinä siellä käynyt, mutta ehdottomasti, varsinkin jos ajattelee raamia, niin keskeinen juttu on kesällä olla kuumimpaan aikaan niissä 45 asteessa treenaa täällä. Silloin lähdetään liikkeelle, kun muut menee vetää siestaa ja pistää tuon kuulerin käyntiin. Aika jännä kun ajatellaan raamia kaiken kaikkiaankin, niin mistä ihmeestä sä oot saanut ajatuksen lähteä tähän raamiin? Me seurattiin aika moni seurasta siellä sitä suoraakin tätä juttua, mikä tuli sitten tuolla netin välityksellä. Tosiaan 40 astetta hellettä ja välillä on kylmää. Ja sitten, mikä ihme saa sut lähteä? No, sitä monesti kysyin. Mä en ole siihen oikein päässyt selvyyttä, että mikä siinä mahtaisi olla syy. Mutta ehkä se on joku semmoinen tuolla DNAssa, että mä oon äärimmäisen tavoiteorientoitunut ihminen ja työelämässäni aina kun oli kovat tavoitteet, niin tehtiin niitä päin mentiin, tehtiin suunnitelmaa, toteutettiin sitä ja seurattiin sitä, niin sama pätee oikeastaan työelämässä ja tämmöisessä harrastustoiminnassa tai kisatoiminnassa, niin ne oikeastaan ne samat elementit ja mikä ihme, niin se vaikeus luultavasti, se on äärimmäisen haastavaa. Siellä nyt keskeyttää sitten soolokuskeista aina se yli 50% erinäköisistä syistä. Niin mä väitän, että siinä on joku, että sen, tavallaan se mahdottomuus, niin se kiehtoo siinä hommassa. Et mulla on nytten, varsinkin nyt 19, mä olin niin hyvässä vauhdissa ja menossa sinne kohti Anapolisia. Ja varmat tilanteet oli, että kyllä tämä hoituu hyvin, vaikka oli ihan tillintallin tattis siellä parin otteeseen, mutta ja niin kuin sillä tavalla vauhdista ei ollut nyt kiinni, kuten aikaisemmin kerroin, on ihan selkeästi ollut sieltä. Mutta en mä tiedä vastausta miksi. Mä toivon, että se selvii joskus. 5000 kilometriä 12 päivässä, jos ei niin kuin joku tiedä, mistä on kysymys, niin se vaatii jo sillä lailla, että siinä melkein yötä päivää ajetaan sitten. Joo, kyllä. Siis sehän on semmoinen kisa, että aika alkaa nyt Oceansidesta Kalifornian puolelta ja lähdetään siitä sitten menemään itäänpäin ja on tavoitteena Atlantin puolelle rannikko, Annapolis-niminen paikka. Painetaan siitä ensin Arizonan deserttien yli, missä on 50 astetta lämpötilaa. Sitten mennään koko aika siellä 2000 metrissä ylängöllä. Sitten hypätään nämä kalliovuoret, ne on 3300 metriä, niitä on niitä töyssyjä siinä muutama ylitettävänä. Sitten painetaan tuonne keskiläinen tasangolle ja siellä on yleensä sitten se tuuli on semmoinen, että ei se nyt ole ihan niin kuin pyöräilijäystävällinen, vaan se on se hyvin perinteinen, että aina on vähän niin kuin vastatuulia. Se tulee sieltä preerian yli Meksikonlahdelta puurina koko aika, täräyttää siihen, niin se on se tiukka haaste ja sitten mennäänkin jo itäpuolelle, siellä alkaa tornadovyöhykkeet, erilaista supersolua, myrskyä rupeaa tulemaan, ne on äärimmäisen vaarallisia, plus sitten vielä on Appalakin vuoristo siellä ennen kuin päästään loppulaskuun. Tämmöinen reittihän siinä on. Ja siinä ajetaan 18-12 tuntia vuorokaudessa. Et siinä ollaan niin kuin satulassa. Mun oma unistrategia perustuu 3 tunnin uniin, muutama 4,5 tunnin uniin. 90 minuutin unisykle ja pari kappaletta. Sitten muutama mikrouni sinne väliin. Et tässä niin kuin tämä lepo on niin kuin siinä. Toisaalta kun ajattelee, niin kun on 3 tuntia nukkunut ja aikaisemmin jo 4 päivää vaikka ajanut ja yhteensä nukkunut ehkä 9 tuntia, niin mikä saa sitten paanalle lähtemään? Ei siinä oikeastaan ole sitä lähtee vaan. Siitä jotenkin nauttii sitä vaikeudesta tai sitten sitä on niin tajuttomana, ettei sitä edes ymmärrä. Ja tiimi siinä sitten pukee, ohjaa, juottaa, syöttää, tekee kaikki hoitotoimenpiteet ja huoltotoimenpiteet ja pistää sitten satulla ja nyt lähdetään taas. Tiimi huolehtii sitä ajankäytöstä, nukkumisajoista, kaikesta tämmöisestä, koska ei siinä reisseri itsessään pysty niin kuin hahmottamaan mitään ensimmäisen vuorokauden jälkeen.
ensimmäisellä vuorokaudessa vielä niin reisseri ohjeista ja pyrkii osallistumaan siihen hoitoon ja miten tämä homma tehdään, mutta kyllä sen jälkeen mennään siihen, että se tiimi tekee sitä hommaa. Ymmärtääkseni sulla oli loistava tiimi kaiken kaikkiaan nyt viimeksi, mitä on tuossa nyt katsonut näitä videoita, mitä sieltä on tullut. Kyllä, erittäin hyvä. Kaikki teki hyvää duunia. Kaikilla oli just niissä omissa osa-alueissa, mitä siellä oli. Tekivät sen. Kaikkihan siinä tekee kaikkea. Kaikki pyykkää, kaikki ajaa autoa, kaikki tankkaa niin edelleen. Mutta sitten semmoisia isoja osa-alueita kuin sairaanhoito, niin joku hoitaa kapteenin tehtäviä, joku pyörämekaniikkaa niin edelleen. Niin on semmoisia tiettyjä rooleja, mutta kaikki tekee täysin kaikkea. Ja äärimmäisen loistava tiimi ja hyvällä fiiliksellä painettiin. Tosiaan nyt, niin kuin tuossa äsken totesin, niin Alfa TV:ltä tulee tämä sun, sanotaan nyt niin kuin dokumentti tästä RAM 2019, niin minkälainen homma se oli? No, sen tekeminen, mä en tiedä tuntimäärin, mutta mä vaan sanoin, että siinä, jos sen pistäisi kuukausiksi, niin kyllä siinä jokunen kuukausi meni niin kuin ajankäytöllisesti, että mä itse asiassa aloitin tekee viime vuoden keväällä, sitten kun tuli korona, mä rupesin tekemään itselle filmiä siitä ja ajattelin, mä näytän tiimille ja vähän kavereille sitä ja sitten tulikin vähän pitkä sitten, koska oli 4 teraa sitä dataa tuolla niin kuin kuvattuna ja ensin kun katsoo sitä niin kuin läpi ja selalle, että mistä kohden niitä kuvia ottaa oikeasti ja otoksia, niin sekin on aika raakaa puuhaa, koska siinä huomasi, että aiku toski, jos toi olisi hyvä juttu, toi olisi vielä parempi, että mutta ei voi pistää semmoista niin kuin 20 tunnin kuvaa siitä filmiä, sitä kukaan ei jaksa katsoa. Mä itse varmaan sitä katsoisin kyllä niin kuin useampaan kertaan kelaisin tuossa, kun treenerillä treenailee, mutta ei sitä muille voi näyttää, niin mä sitä sitten tiivistin semmoisen pakettiin ja tuliko siitä sitten jokunen tuntimäärä. Ja sitten kun se tuli Alfa TVn kanssa, niin juttuu siitä, että voisi tämmöinen olla mahdollista ja tehdään tämmöinen 24 minuuttia, 12 osaa. Mä taas rupesin sitä tiivistelemään ja niin edelleen ja opin siinä leikkausjuttuja tekemään ja tekstitykseenkin sain ohjeita sitten vähän jälkikäteen, että näitä olisi pitänyt tehdä, mutta muokkasin tuossa lennossa sitten kaikennäköiset. On ollut duunia, erittäin opettavaista. Mä väitän, että mä oon oppinut jo leikkaamaan, että miten sitä kannattaa tehdä niin kuin, ja sitten tietysti näin, että jälkikäteen lukee ohjeita, että miten olisi kannattanut tehdä, niin aika oikeaoppisesti mä oon yrittänyt kumminkin tehdä niitä. Joo, varmaan siinä tosiaan aikaa menee ja sitten kun katsoo niitä näin jälkeenpäin, niitä, tuleeko sulla jotain semmoisia niin kuin tunnetiloja tai sellaisia, että tuossa meni tolla lailla ja mitä mä tuossa kohtaa itse ajattelin vai jotain tämän tyyppistä juttua mieleen? Joo, toi on mielenkiintoinen, että mitä, kun kysytään, mitä sä niin kuin siellä ajattelet, mitä sä muistat siellä tilanteessa, niin ensimmäisen vuorokauden jälkeen niin kun ei muista mitään oikeastaan, että ruvetaan kyselemään. Mutta sitten kun mä oon nähnyt niitä videopätkiä, klippejä, niin sitten palautuu jostain tuolta päästä flässejä vähän, että tuossa tapahtui tolla tavalla ja okei, tuossa oli aika tillin tallin poikki ja ei oikein tuosta kyllä muista yhtään edes mitään näkyy semmoisia kohtauksia, varsinkin jostain yöajoista, mitä on, niin ei pienintäkään havaintoa, että missä on menty ja vai siellä on oksennettu taas ja kaverit saanut just niinku liikkeelle taas. Et kaikkiin pahimpia ei edes tuonne Alfa TVn. Ei niitä voi pistää sinne julki, että ihmiset katsoisivat, että ei tuossa ole mitään järkeä. Kyllä semmoisia juttuja ne leikkasin sieltä pois sitten. Mutta tuohon, että oikeastaan kun kysyit sitä, mitä siinä niinku ajattelee, niin kaiken näköisiä ajattelen treenilenkeillä, mutta en mä tuolla varmaan ajattele yhtään mitään, koska en mä muista, mitä mä oon miettinyt siellä. Onko se jonkinnäköinen meditaatio tai joku tällainen ihan pään tyhjennys juttu kaiken kaikkiaan tällainen? Toi voi olla aika hyvä. Mä en ole tuota kantaa ajatellutkaan kysytä, että minkä ihmeen takia mä menen tuonne. Voi olla, että siinä on jotain semmoista, että sen jälkeen, kun sieltä niin kuin vähän pääsee tolkkuihin, vaikka nyt ei ole maaliin päässyt, niin silti on semmoinen hyvin niin kuin tyhjentynyt olo. Siinä on annettu nimittäin kaikki, että siinä ihminen pistää itsensä niin likoon, että siinä annetaan kaikki. Se on fyysisesti, henkisesti. Siihen menee niin kuin koko kroppa, koko pääkapasiteetti, niin kyllä se niin kuin sinne tielle jätetään. Kyllä se jotenkin semmoinen siinä käy. Aika jännä sellainen oletus ja ajatus sinänsä.
Mutta kun olet lähtenyt näihin pitkän matkan pyöräilyihin, mutta kun ajatellaan sitten, että minkälainen liikuntatausta sulla on itselläsi oikeastaan niin kuin nuorempana? Ja mistä sitten lähdit niin kuin pyöräilyn pariin? Okei. No se, mä en tiedä, onko tämä tämmöinen treenaamishullus tullut meidän coachilta, kun junnuna fudista pelasin tuolla Pajamäessä ja pärjättiin ihan hyvinkin. Ja sinne niin kuin nuoruusikään, oli sinne aikuisen kynnyksellä, no sitten hajosi polvet ja loppui tämä fudiksen pelaaminen. Ja siinä olin 5 vuotta sillä viisi, ettei mitään oikein pystynyt tekemään, aika huonossa kunnossa noin klubit varsinkin toinen. Ja sitten mä keksin maratonjuoksun, mikä on tosi polviystävällinen laji tietysti, kun pystyi taas liikkumaan. Ja siinä oli haastetta kerrakseen ja pistin taas tavoitteeksi, että 3 tuntia tähdätä, että se on niin kuin ihan siisti juttu. Ja treenasin ja juoksin 15 maratonia ja en päässyt 3 tuntia, oli aika lähellä, kun taas hajosi tuolta vähän jalkapöydästä tilanteet. Mutta oli 3.20 taisi tulla siinä paras aika ja sitten kun se loppui, niin mitäs mulla sitten tapahtui? No sittenhän mä rupesin golfaamaan, pystyin vielä kävelemään. Okei, no mä kiersin joku 150 rundia vuodessa ja ne, jotka golfaasit, niin tietää, että se on aikamoinen määrä, niin kuin keskimäärin. Ja pelasin sitä joku 10 vuotta, mitähän siinä olisi. Ja no taas tuli niin, ettei pystynyt enää kävelemään. Et sieltä jostain kisosta, niin kapteeni oli sanonut, että hakekaa se sieltä viimeiseltä tiiltä pois, että ei se pysty enää kävelemään, niin autolla ne haki veke ja sitten mä menin lääkärille ja siellä sitten ortopedi tutki mun polvet ja sanoi, että no Kari, kuule nyt sun polvet on niin, se käytti tätä termiä vielä, Kari sun polvet on niin paskana, että ei näistä tule enää kalua. No sit mä olin siinä, että aha, voiko näille tehdä mitään? No voidaan, me voidaan vaihtaa sulle uudet tonne tekonivelet ja titanit. No mä kysyn siinä sitten ihan seuraavaksi, no milloin tää tehdään? Se oli niin kuin siltä siunaamalta, että ruvetaan duunaamaan näitä. No sitten tehtiin 2010 operaatio ja sitten polvet on pelannut siitä asti, mutta sitten kysyt, että miten mä pyöräilyn pääsin mukaan, niin vähän ennen tätä mun polvijuttu, niin mä kävin kyllä spinning-salilla pyörittelemässä, mikä oli äärimmäisen hyvä, koska mun särki vuosikymmeniin noita niin kuin polvia ja reisiä ja mä luulin, että se on vaan niin kuin treenaamisesta tullut, mutta se oli ihan sieltä polvisärkyä ja tämmöistä. Ja sieltä tullut se, niin. Sitten mä mihin mehän nyt olin vastaamassa kysymyksen. Mä olin tähän, joo, miten pyöräily, joo. Tämä on myös mielenkiintoinen tarina. Duunissa 2000, olisiko se ollut 8, tultiin ruokalasta duunikavereiden kanssa hississä, ja yksi kaveri rupesi puhumaan Vetterrundernista, ja me ihmeteltiin, mikä se on. No siellä sitten, tämä kaveri sanoi, että joo, että se on pyöräkisa 300 kilsaa Ruotsissa. No, mennään sinne, ilmoittauduttiin, sitten kun päästiin hissistä pois, joka karju sinne ja oliko meitä 5, ilmoittauduttiin sinne ja kun olet ilmoittaudut, niin minulle tuli mieleen, että eihän mulla ole fillari, mä tarvitsen semmoisen ensin. No, sitten tammikuussa mä astin ensimmäisen alumiinipyöräni ja sitten maaliskuussa, kun mä pääsin ajelemaan ja ensimmäisen 50 kilometrin jälkeen mä olin aivan tillintallin tattis ja niin voittaja olo. Siitä sitten mentiin Vetterrunnen, niin kesäkuussa pamautettiin se siitä sitten läpi. Tämmöinen oikeastaan mun tartti tähän pyöräilyyn. Aika jännä. Tässä niin kuin tulee varmaan niin kuin äkkiä mieleen se, että sä pistät itse aika koville haasteille ja ihan niin kuin heti laakista tavallaan. Ei mitään niin kuin lyhyitä matkoja vaan. Ei sääliä. Vähän se on näinkään. Jotkut on sanonut, että katso mun toimintoja aina, niin se on aina tehdään tai ei tehdä. Kyllä mulla on vähän se, että jotenkin muutamaan sohvalla, jos mulla ei jotain tekemistä. Kyllä se näinkään. Mikä sinua nyt kiehtoo sitten näissä pitkissä matkoissa, pitkissä suorituksissa, tällaisissa pitkissä ja huikeissa haasteissa itse asiassa? Se itse kisa nyt, jos raamista puhutaan, niin kisa, tietysti voi olla erilaisia juttuja, että käy ajamassa vaikka Euroopan läpi, minkä yhden kerran on tehnyt semmoisen, niin se on haaste, miten lähdettiin niin kuin tähän liikenteeseen pitkiin matkoihin. Mutta kyllä se, niin kuin se treenaaminen itsessään, niin mä nautin siitä. Harjoittelu on kivaa. Siinä pystyy jo niin kuin katsoa, että miten sitä kehittyy, päästään seuraavalle portaalle, okei, nyt tulee takapakki ja missä se johtuu. Mulla on älyttömänmoiset Excelit ja mä seuraan kaiken näköisiä asioita. Ne, jotka mua tuntee, niin tietää, että oh boy.
jos tuon Excelin datan saisi, niin mulla on varmaan 20 vuoden takaa, niin voidaan katsoa, mitä on tapahtunut ja niin edelleen, mikä on äärimmäisen hyvä juttu. Nyt esimerkiksi kun analysoinut näitä raameja, minkä takia kävi tämä, että lähti tuolta selästä tuntuu muuta, niin mulla on ihan selkeää dataa, että tuossa on käynyt tuommoisia juttuja. Mä pystyn palaamaan ja korjaan ne asiat sitten uuteen uskoon. Semmoista ei tule ainakaan seuraavalla kerralla. Ikinä en tiedä, mitä tapahtuu, mutta jotain sitä aina sitten tapahtuu. Ja jos tapahtuu, niin pystytään siihen sitten aina reagoimaan jollain tavalla. No sulla kun on tuota dataa sitten, ja mikäli mä ymmärrän oikein, niin sä myöskin aika paljon tutkit myöskin näitä harjoitusmetodeita ja näiden vaikutuksia kaiken kaikkiaan. Niin mitkä nyt on tällaisen, niin jos ajatellaan pitkän matkan pyöräilyn, niin tällaiset harjoitteet ja tällaiset, miten sä niin itse näet, että miten tulisi harjoitella sitten, noin lyhykäisyydessään sanottuna? No lyhykäisyydessä mä sanon, miten tulee harjoitella, se riippuu aina mihin treenaat. Ensin se pitää katsoa, että onko menossa Raamiin, onko ajamassa Suomea edestakas, onko ajamassa Helsingistä Tampereelle, käyks vaan ihan ajamassa silloin tällöin jotain ympärillä. Se riippuu vähän siitä itsestään, mitä tekee. Mutta jos lähtee silleen, että on joku tavoite vaikka ajan Tampereelle, jossain ajassa vaikka, pistä vaikka 10 tuntia siihen. No niin, sitten ruvetaan tekemään, sulla on tavoite, tehdään suunnitelma, tehdään treeniohjelma, seurataan sitä koko aika, analysoidaan, mietitään, miten homma etenee. Oleellista, täytyy mietitään pyöräilyä, että istutaan satulassa. Tehdään lyhyitä treenejä, pitkiä treenejä, matalasykkeisiä tai matalavattisia, riippuu taas onko niin kuin pk-miehet vai vattimiehet, on erilaisia mittareita, mutta samat lainalaisuudet pätee kumminkin. Sillä matalalla alueella pitää olla paljon, kovilla alueella pitää olla kanssa, mutta siellä ei tarvitse olla kuin se pari prosenttia koko treenistä määrästä. No mä en olisi niin paljon, koska mun treenimäärät on niin rajut, että jos mä olisin siellä semmoisia 2-5% määriä sillä kovilla alueella, niin mun loppuisi kyllä treenit aika nopeasti. Et ei pysty palautumaan siitä, koska se treeni toistuu vuorokaudesta toiseen koko ajan. Et siinä niin kuin mennään eteenpäin. Että jos se Virenin viisaus, että 5 vuotta ensin treenataan, että voidaan alkaa treenaamaan, mikä on mielestäni äärimmäisen hyvä, jos meinaa kovaa ruveta treenaamaan, niin pitkällä tähtäimellä pitkät matkat, se on niin kuin se juttu. Tai Tuuli Matinsalon kommentti, joskus lukenut hänen kirjaansakin, niin oliko siellä niin, että jos kisa kestää jonkun ajan, niin treenin pitää kestää se 1/3 siitä. No jos mulla on se vuorokauden ajaminen, on se 18 vai 20 tuntia, niin kyllä mun treeni pitää kestää silloin 7-10 tuntia siinä vuorokaudessa. Ja jos puhutaan pyöräilystä, niin mä oon taas sitten vähän niin kuin tämmöinen pohjois-eurooppalainen treenaaja, että treenaan sen fillaronin lisäksi myös lihaskuntoa, salitreenejä, ei saa unohtaa venyttelyä, rullauksia, hierontaa, viikkohieronta on äärimmäisen tärkeä. Mä yritin tässä pihistellä aiheesta nyt ja jalat meni niin kapulat, että polviin rupesi särkeä, niin mä oon nyt siirtynyt, että mun vakiohierojan kanssa juteltiin aiheesta ja pistettiin taas 2 tunnin viikkohieronta pystyyn. Kävin tässä männäviikolla just ensimmäistä kertaa, että kyllä niin tuskasta uhisin, että ihan kaameeta. Mutta lihashuolto, muistakaa se. No mikä sulla on itsellä tällainen niin kuin huikein kokemus näistä pitkistä matkoista, mitä sä oot niin kuin pyöräily, tämmöinen unohtamattomin kokemus? Unohtamattomin? No ehkä se, kun unohtaa siellä vuorokauden jälkeen, mitä tapahtuu, se voi olla se huikein, mutta mä en tiedä, semmoinen niin sykähdyttävä juttu on Raamin startit ollut nämä 3 kertaa, kun mä oon siinä ollut. Et siinä on jotenkin semmoinen, niin kuin, siinä on nyt lähdetään kloussaamaan sitä treeniä, mitä on tehty vaikka 2 vuotta. Nyt katsotaan se 12 vuorokaudesta. Onks karista nyt mihinkään? Miten pääkoppa kestää? Miten kroppa kestää fyysisesti? Niin ehkä ne startit on semmoisia, että siinä on selvästi semmoista niin kuin herkkyyttä ja pientä niin kuin jännitystä ilmassa. Sen huomaa kyllä noista videopätkistä, kun poikaa jännittää. Ehkä ei niin paljon näy videoista, mitä itsestä varmaan on tuntunut sinne kohtaan. Mutta
kun näitä pitkiä matkoja sitten katsotaan, ja niin kuin näissäkin videoissa, mitä nyt ollaan nähty tuolta, niin tämä energian saanti, niin se on varmaan aika problemaattinen sitten, kun mennään monta tuhatta kilokaloria kuluu päivässä itse asiassa energiaa. Miten sen pystyy niin kuin saamaan riittämään? Joo, tämä on myös tämä energian saanti, niin on huikea juttu, että vuorokaudessa on semmoinen 8000-10 000 kilokaloria, mikä on järkyttävä määrä. Nyt jos miettii, että paljon se on, niin mä olen ihmisille aina sanonut, että kaikki tietää lihapiiraka. Niitä kun syö 40, niin se on tehty. Et mietitään, että sama määrä pitäisi saada energiaa, niin sitten on erilaisia strategioita, että kun on tämä unistrategia itsellä ja sitten on energiastrategia itsellä, niin tässä energiastrategiassa nyt mentiin viimeksi 19 täysin nestemäiseen energiansaantiin, että kaikki tulee nesteenä. Pelkästään aamupuuro nyt taisi olla semmoinen, tai ei se nyt aamupuuro ollut, vaan kun heräämisen jälkeinen puuro, oikeastaan näin voisi sanoa, niin se on kiinteetä. Muuten nestemäisenä se ei soveltunut mulle. Mä yritin sitä testailla kyllä, koska mä testaan kaikki asiat etukäteen, mutta oleellista siinä on, että koko aika, joka hetki, joka 15 minuutin välein kun juodaan tai 10 minuutin välein kun juodaan, ja se ei ole mikään hörppy, vaan sitä juodaan kunnolla nestettä, niin siinä on energiaa mukana. Sitten syödään kiinteitä, koska mä oon nyt palaamassa tähän juttuun tästä nestemäisestä ajattelusta, että on tämmöinen hybridimalli tavallaan, että on nestettä erilaista ruokaa, maksimaalista kaloripitoista ruokaa. Pähkinävoi on nyt aika hyvä, mä oon sitä ruvennut nyt tässä harrastaa aika paljon. Niin se lasketaan paljon, jokainen leipä, kun siihen laitetaan vaikka 2 lusikallista pähkinävoita, paljon siinä on kaloreita, ne lasketaan etukäteen, on mitattu etukäteen kulutus, paljon se on, mä tiedän sen kulutuksen erilaisilla nyt sitten niin kuin tehoalueella mentäessä, että paljon mä kulutan, niin me saadaan keskimääräinen vaikka sanotaan 450 kaloria tunnissa kuluu, niin se pitää jostain saada. Se on nesteen mukana juomassa, sieltä löytyy, sitten sitä syödään, sitten on semmoinen tietty energiashotti, mitä mä vedän, mikä on äärimmäisen hyvä, pieni pullo, siinä on 300 kilokaloria, toimii mulla hyvin, niin se pystytään kyllä handlaamaan, mutta sitä pitää seuraa siellä päällä. Ja toinen tärkeä asia tämän energian lisäksi on juominen. Nesteen määrä on aivan käsittämätön. Et se on 20 litraa, otetaan 2 ämpäriä molempiin käsiin, se pitäisi tempasta niin kuin vuorokauden aikana. Menee heittämällä, ettei ole ongelmaa. Et 1,5 tunnissa juodaan 2 litraa. Ja sehän ei mene tuosta ihan helposti. Sitäkin harjoitellaan. Mä treenaan juomista koko ajan. Sitten tulee vielä kolmas komponentti tähän näiden lisäksi, niin on suolot. Äärimmäisen keskeinen. Suomalainen suositus, onko se 5 grammaa nyt sitten vuorokaudessa? Saa ottaa suolaa. Niin tuolla panotetaan autiomaisen, se on 5 grammaa tunnissa, se suolojen määrä. Ja siinä pitää muistaa natrium, kaalium, magnesium. Tässä on 3 osa-aluetta. Kaikki pitää saada hoidettua. Kyllä tässä on niin kuin sellainen paletti, mikä niin kuin mietitään etukäteen. Pyritään sitä noudattaa ja sitten jos se ei toimi, niin tiimi tekee siellä erilaisia päätöksiä sitten. Aha, nyt se oksentaa silleen imeyden, kuten viimeksi kävi. Nyt joudutaan tekemään jollain toisella tavalla. Ja olen analysoinut tämänkin, että miksi ei nyt sitten toiminut ja tiedän sen kyllä, että sitä muutetaan sitten seuraavaa kertaa varten. On se vaan itse, kun ajattelee jossain pitkän matkan juoksuissa tai pitkissä kisoissa itsekin kokeneena, että jossain kohtaa se vaan rupeaa tökkimään. Niin geelit kuin urheilujuomat kuin jotkut, että ei vaan saa alas. Mikä siinä auttaisi sitten? No siinä on sitten semmoinen, että silloin, koska nestettä pitää saada, niin silloin vedetään pelkkää vettä. Vesi on juomista kaikkein paras, aivan ehdoton kyllä. Joudutaan muuttamaan johonkin. Se voi olla jopa ihan pieni asia, että muutetaan makua. Jos siellä on vaikka sitruunapohjainen joku, niin muutetaan Coca-Cola-maku. Se voi olla. Mutta näitä kaikkia asioita on äärimmäisen tärkeä niin testata. Treeni aikana niitä kaikkia testataan, mutta raami on siitä huikea, että sä et pysty tuommoista asiaa testaamaan. Ei tuommoista
treeniä kukaan tee, raami on raami ja siellä testaat sitten lopullisesti ne jutut ja edellisistä kokemuksista ne kaikki kirjoitetaan ylös ja niistä sitten opitaan. No tuossa vähän sivuttiinkin jo tätä sun harjoitteluasi, mutta millä tavalla sä nyt sitten harjoittelet? Tässä on nyt reilu vuosi aikaa sitten tähän, sanotaanko sun suureen unelmaan. No tämän hetken treeni on sen oloin, että mä nyt vuoden alusta pääsin tätä, niin mä kutsun sitä totaaliseksi harjoitteluksi. Ja se tarkoittaa sitä, että määrät on ihan kaameita. Et kun mä luen tuolla Iivo ja mitä nämä treenarit on, niin ne määrät on, mulla on vähintään samat. Mä en vittis sanoa paljon mulla, mutta mä sanon, että mulla on vähintään samat. Ja oleellista siellä treenaamisessa on se rytmiikka. Mä en vielä pysty vetämään 3 kovaa viikkoa ja 1 kevennettyä. Mä huomasin, että mä pystyn vasta vetämään 2 kovaa viikkoa ja mä joudun muuttamaan mun ohjelmaa nyt ja vedin viime viikon, niin, tätä itse asiassa tämän viikon niin kevennettynä viikkona. Et mä koko ajan kuuntelen itseäni oleellista ne pitkät ajamiset. Tuossa vetänyt treenerillä ihan siistiä siivuu. Sitten on kovat vedot. FTP-testejä teen, no itse asiassa mä koen ne myös harjoitteena, koska siinä vedetään niin kuin ihan niin kuin nappi otsaan. Ja kyllä se treenaaminen on semmoinen, että se koko skaala siinä on, että sieltä lähdetään sitä matalasykkeisestä, matalavattisista ja mennään sinne niin heat-pohjaiseen 20 sekunnin vetoon. Ja sitten jotkut sanoo taas, että no niin, et sä Kari tarvitse sitä kovaa sieltä, että sulle riittää se VK-vauhti. Aivan, mutta mä en kuuntelekaan perussettejä, koska raamia kun treenaan, niin mä oon tullut siihen tulokseen, että tämmöiset peruslainalaisuudet ei välttämättä toimi siinä. Minkä takia mä vedän niitä jotain 20 sekunnin kovia? Mulle ei tule sitä olotilaa sitten, kun mä oon siellä niin kuin rajoilla painan, mitä ei pitäisi ikinä tulla, että anarajalle mennään niin kuin lähellekään raamissa itse kisassa. Mutta jos tulee tämmöisiä tilanteita, joutuu potkaseen vähän, en tiedä miksi pitäisi mennä, niin ei tule ongelmaa sitten. Sä kestät sitä ja sun pää kestää kanssa. Se on myös psyykkeelle kova juttu ja pystyy vetämään niitä kovia ja painaa kovaa, niin se on se juttu. Ja nyt oli, tässä puhuin tästä niin kuin fillarin satulassa istumisesta, lihaskuntotreenit, yhtä tärkeä, yläkroppa, ojentajat. Mielenkiintoinen juttu, kun miettii, että eihän tarvitse punnertaa pyöräilijöitä, no tarvitsee. Kyllä sä ajat 100 kilsaa ja 200-300 kilsaa, menee, ei rupea tuntua tuolla ojentajassa, mutta sitten kun on 600 kilsaa ajettu putkeen, niin huomaa, että kas kumma, että kylläpäs rupeaa ojentajissa koskeen, niin on syytä treenaa myös niitä. Niin on eri yllättäviä kohtia, mitä pitää harjoitella. Niska on kesken, ettei tule sermennekkiä. Mulla lähti yläselästä ongelmat, tiedän mistä ne johtuu. Tein analyysin siitä ja sitten meni tuonne niskan puolelle kanssa vähän, mutta niskatreenit on kova juttu ja niitä pitää tehdä. Semmoinen kunnon sikaniskan, kun saisi aikaa näitä salimiesten, niin se olisi kova juttu. Nyt kiertää ääni mun korviin näköjään. Ei se mitään. No joo. Eli tässä on oikeastaan sun harjoittelun salaisuus. Toisaalta kun mä ajattelen sitä sitten, niin luulisin, että tämmöinen pitkä matka pitäisi mennä ihan tuolla peruskestävyysalueella ihan koko matka itse asiassa. Ehdottomasti täysin oikeassa tuossa, että missään tapauksessa, että sinne niin kuin aerobisen rajan yläpuolelle, jos siellä pystyttäisiin koko ajan sen alapuolella, olisi kova juttu. Mäissä, koska siellä on 16%, vähän nousee sinne 20, jotka fillaroitsee, niin tietää, että missä mäissä pyöritään niin, tai millaisissa nousuissa, niin niissä pitää pystyä vetämään siellä alhaalla. Mutta se väkisinkin niissä tavallaan piikki nousuissa nousee sinne aerobisen yläpuolelle, mutta anarajalle ei pitäisi mennä lähellekään ikinä. Ainoa siinä on se alkupätkä, mikä on raamissa, niin siinä on vaan niin tohinoissa, että kyllä mulla on viimeksi hyppäsi sinne anan tuntumaan, ei onneksi yli mennyt, että siinä vaan vetää jotenkin, siinä on semmoinen kontrolli päästä katoja. Siinä ei ole tiimi katsomassa sitä alkuosuutta eikä 30 kilometriä, että ne huutat rauhoituu. Mutta se on vähän semmoinen, että saatiin niin oikeassa, että se pitää mennä siellä matalilla alueella. Siellä hyvin mentiinkin, että ei semmoista.
jossain siinä videolla vaan itse kun kattelin, niin itse totesit tosiaan siellä, että se meni vähän niin kuin liian lujaa se alku sulla, ensimmäinen juttu. Mutta minkälaisia vinkkejä sä tosiaan antaisit nyt, jos ajatellaan vaikka ensi kesällä, niin on tämmöinen kuin Tour de Saimaa, tämmöinen uusi kisa. Se on tosi vaan vajaa 300 kilometriä, mutta kuitenkin. Niin minkälaisia vinkkejä antaisit tällaisille kavereille, jotka sinne ajattelee? Ikinä ei pidä väheksyä sitä matkaa. Niin kuin mä sanoin, että on Tampereelle tai ajaa Suomeen tai vetää Tour de Saimaan Vätternrundin, niin minkä tahansa kuntoa ja missä tahansa on, niin se on aina sen hetkisen kuntoon nähden. Et nyt jos mä yrittäisin tuonne lähteä ajaa jotain ja jotain aikaakin tavoittelee johonkin 300 kilometriin vaikka, niin tekisi tiukkaa. Ei ole vielä siinä kunnossa. Se aina pitää se oma kuntonsa katsoa. Eli pitäisi niin kuin katsoa se ja miettiä, että millainen kunto on nyt, mikä mulla olisi nyt sitten niin kuin kesällä, paljon mulla on aikaa sinne, mitähän mun kannattaisi nyt tehdä. Ja rupea sitä kautta miettiä, että kirjoittaa itselle viikko-ohjelman, mitä mä teen, ja sitten noudattaa sitä. Noudattaa seuraavaa viikkoa, sitten on kuukausi kulunut, sitten on 2 kuukautta kulunut, katsoa, miten on toteutunut, miltä se tuntuu, jos tuntuu liian kovalta, pitääkö ottaa pikkasen takapakkiin, aha, pystyisin vetämään vielä kovempaa, ei mennä sitten sinne lepopäiville, pidetään ne lepopäivät. Ne muistetaan, että ihmiset kun tuolla puhuu, että treenataan niin kovaa, että on joutu ylikuntoon ja muuta, niin unohdettu lepopäivä, se on yksi kuningaspäivä treenaamisessa. On lepopäivä, ei silloin tehdä muuta, silloin lepäillään. Et nämä on oikeastaan ne ohjeet, että mietitään mitä tehdään ja muistetaan levätä. No jos tavallaan ajatellaan sitten, tuossa puhuttiin sun harjoittelusta, mutta kun ajatellaan näin lopuksi sitten, että sulla on se raami varmaan tavoitteena, mitä muita tavoitteita sulla nyt sitten tässä on itse asiassa itselläsi? Ei mulla ole mitään muuta. Ei mulla ole mitään muuta tavoitetta. Mulla on vaan raamitavoitteena. Pelkästään olla Annapolisissa. Olisiko se nyt sitten 17. päivä kesäkuuta vuonna 2022? Olisikohan se semmoinen päivä? Mun pitää oikein katsoa. Se voisi olla. Se on aika huikea tavoite sinänsä. 25. päivä kesäkuuta se on. Näihin Karin tavoitteisiin onkin tässä helppo sitten lopetella. Kiva kun katsoit tämän videon. Ensi viikolla meillä onkin sitten uudet videot, uudet aiheet. Ei muuta kuin pysy kanavalla. Nähdään silloin. Moikka moi!